Joo, tässä taas. No, mä kattelin hieman tässä hienoja otsikoita. Tässä on se Pia Viitasen lainaus, että oikeiston tulee hylätä kylmät talousoppinsa, että tämä kokoomuksen välikysymyksestä paistaa halu kurittaa työttömiä ja muita, että tämä kylmä kaverikapitalismi on aika pahaa juttua. Ja no, onhan siinä tiettyjä piirteitä, jotka on hyvin ikävä ja muita, että miten pistetään työttömät ja kurjassa asemassa olevat ihmiset vielä kovemmalle. Ja no, tässähän kuulostaa hienolta. Mä vuosien aikana oppinut sen, että yleensä poliitikot, no itse asiassa kaikki laidat jossain määrin, on huomannut, että tietyllä tavalla tunteisiin vetoaminen toimii hyvin. No, mielikuvi ja sellaisella hienolla tarinalla saadaan paljon aikaa sinänsä, koska faktat ja tieto ei muuta ihmisen mielipidettä, jos se maailmankuva on niin lujaksi rakennettu, että sitä on vaikea murtaa. Se kupla vaan säilyy. Mä tästä hieman huolissani, niin kuin tästä sanotaan, että kurittaa työttömiä, että kylmät talousopit ja muita vastaavia. Että onko tämä tunteellinen lämmin talouspolitiikka sitten saanut niin hyvää tulosta aikaa? Niin kuin oikeasti tässä vuosikymmeniä on rakennettu tätä hommaa velalla. Ja sitten pelastettiin veronmaksajat ja pankit ja ne kaikki kurjat siinä vaiheessa. Ei voinut tehdä niin kuin Islannissa, että nollattiin kaikki ne hölmöt, jotka oli lainannut rahaa holtittomasti. No, ne kärsii sen nahoissaan ja sitten homma koitettiin nollata. Ja ne pankinjohtajat ja poliitikot, jotka oli vienyt tähän sotkuun, ne pistettiin vankilaan. Mutta sitä ei voitu tapahtua, koska se sotku oli kai niin paha, että se oli pakko lykätä tai tyrkkiä pois. Eli kaikki ihmiset tölkkäsivät sitä tölkkiä alas tietä pitkin, ettei se räjähtä siinä vaiheessa. Tosin mä en tiedä, se ei ole enää tölkki, vaan jonkinlainen hemmetinmoinen miina tai jonkinlainen räjähde. Tai luultavasti merimiina, jota kaikki tyrkkää. Toivon voi, ettei se räjähde sillä hetkellä, kun ne tyrkkää sitä alas. Tässä on hieman samoja, niin kuin puhua aiemmin Venezuela ja muita. Jo nyt otetaan velkaa. Tässä on niin kuin jokaisella poliittisella suuntauksella omat ekonomistinsa ja omat vastaavat. Niin ei kannata jopa luottaa. Muistan sen Paul Krugman, se Nobel-voittaja, sehän sanoi, että tulisi lama, jos Trumpi valita. No ei tullut. Amerikassa on kohtalaisen hyvä nousukausi ollut. Eli ei kannata talousoppineisiin niin paljon luottaa. Eli talouden Nobeli ei ole Nobeli varsinaisesti, se on vaan sen säätiö, mikä se myöntää, mä en muista miten päin se meni. Eli se on sellaista huuhaa tiedettä. Suurin piirtein samalla tuloksella taloustiede on jossain määrin joidenkin vertailujen mukaan sama, mitä entisaikojen samaanit teki, kun pyydettiin ennustaa kaupungin tai maan tulevaisuutta. Ne aukaisi jonkun eläimen jäännökset ja katso sitä ennusmerkkejä. Luultavasti samalla varmuudella pystyy ennustamaan kuin nykyiset taloustieteilijät jossain vaiheessa. Iso osa ei vaan näe näitä järjestelmän ongelmia. Kaikki tietää, että se velkamäärä, mitä haetaan, koska tässä halutaan pelastaa ne huonossa asemassa olevat ihmiset. Ja miksei pelasta, sehän on inhimillistä sinänsä. Pyritään pelastamaan ne, mutta otetaan velkaa ja muita, ja se on kestämätöntä jossain vaiheessa. Ja no, sitten tuleekin hommasta tulee hemmetinmoinen sotku. No, Venezuelassa on aika hyvä esimerkki siitä. Mutta äärimmilleen vietynä. Mä en tiedä, onko se Suomessa niin kuin mahdollista jossain vaiheessa. Tuntuu aika rajulta, että siihen asti menisi. Suurin piirtein älykkäämpää. No, Suomen keskivertoälykkyys on mennyt 100. Venezuelassa oli alle 90, tai 80 välillä. Niin siihen sitä kansaa pystyy vielä harhauttamaan jossain määrin. Mutta tämä nykyinen, niin kuin Pia Virtanen, että oikeiston tulisi hypätä kylmät talousopit, mutta eihän kylmiä talousoppeja ikinä oikein kunnolla laitettu käytäntöön, kun pelättiin niiden seurauksia. Eli tämä on vähän sellainen kupla, jossa ihmiset on. Kaikki puolueet syyllistyy siihen. Oikein pelkään sitä, että tämä nykyinen, kaikki pyrkii lykkäämään sitä tapahtumaa, sitä velkapommia, mikä rakennetaan. Eli mä en tiedä, miten tämä Italiassa nyt nuo vaalit tulee, ja no, vaalit oli ja siellä se, tai se hallitus kaatui, mutta ne onnistui pelastamaan koalition siinä. Ja nyt ne haluaa uutta rahaa siinä, että en tiedä, meneekö se läpi Euroopan budjetissa, mutta niiden on pidettävä tämä nykyinen hallinto, kun se on suurin piirtein myötämielinen, kun siellä on sisäinen sotku. Ja Euroopassa, niin kuin olen puhunut, nollakorot ja keskuspankki printtaa rahaa ja ostaa niitä arvopapereita, joita kukaan muu ei halua ostaa, koska se ei halua, että niiden arvo tulee selville.
eli joka on vähän niin kuin suomalaisen syrjäkylien asuntokauppa. Eli kukaan ei halua ostaa niitä. Joten sen on pelastettava, että sen niin sanotusta asunnon tai muu arvo säilys. Että sillä hetkellä, kun se arvo tulee selville ja tulee alas, niin se voisi kaataa talouden tai vaikuttaisi hemmetisesti siihen. Ja eikö se silloin niin kuin romahduttaisi kaikki ja sitten ehkä toivon mukaan, kun uudelleen tultaisiin, niin jos nuorilla ehkä varaa ostaa asuntoja ja muita vastaan. Mä ehkä tulisi sellaisia järkeviä töitä ja muita, joita ei tarvittaisi tukea. Selviäisi tämä rakenne, mitä on tapahtunut. Mutta kun se tulee nykyisen hemmetimoisen sotkun kautta, koska no, on rakennettu tällainen järjestelmä. Mutta tämä on edelleen, niin kuin tämä kansanedustaja on, hänellä on oma kuplansa. Ja niillä on omat taloustieteensä ja omat ekonomistinsa, jotka väittää, että tämä voi onnistua, kun tehdään tällä tavalla ja niin poispäin. Tässä se ideologia näkyy kaikessa. Niillä on loistava omat kupla, ja vaikka sanotaan kapitalismia ja markkinataloutta syytetään, mutta siinä ei anneta toimia. Se on, kapitalismi ja markkinatalous on huono järjestelmä, karmea järjestelmä, mutta se on vähiten huonoin kaikista tähän mennessä koitetuista. Eli en oikein tiedä, tämä on, miten se sanoi. Hän, Pia Virtanen, sanoi, että oikeasti on kylmä talousoppi, joka kurittaa työttömiä ja muita vastaavia. Ja voihan se olla sinänsä. Tässä on myös sellainen, että tässä on oikeistolla on siis ajatus, itse asiassa kumpikin on vähän erehtynyt. Se kuuluisa oli, että oikeisto taisi kuvitella se, että kaikki tekee töitä vaan kovempaa, niin pärjää kyllä. Se on valetta. Kaikki ihmiset ei vaan pysty siihen. Älykkyysmäärän ja tunnollisuuden vaikuttaa, että minkälaisia työtehtäviä on ja miten hyvissä selviytyy niistä. Vasemmisto taas väittää, että kaikki ihmiset pystyy, kun voi kouluttaa kaikkea ja muita, että ne pärjää kyllä ja niin poispäin. Sekin valehtelee, koska sekään ei ota huomioon sitä, että ihmiset ei välttämättä pysty oppimaan jotain vaikeampia tehtäviä ja niin poispäin. Ja nykyinen automaatio, tekoäly ja muu syrjäyttää isomman osan ihmisistä vaan työelämästä, koska niiden työpanosta ne ei pysty tuomaan työpanosta, joka olisi niin kuin tuottava. Tekoäly ja automaatio ottaa vaan se. Ja tulevaisuudessa pelätään, että se kolmasosa ihmiskunnasta, miettisi, alle 90, jos älykkyys on, niin nykyään on hyvin vaikea löytää tehtäviä. Yhdysvallojen armeija ei ota 83-85 älykkyysmäärän alle olevaa, koska niille ei löydy tehtäviä. Luuletko, että nykyinen työelämä pystyy? Ja missä vaiheessa, kun automaatio etenee, mitä jos se alkaa tavoitella 100? Se on se keskimääräinen älykkyys esimerkiksi Suomessa, tai vähän alle. Mitä jos ei enää siinä vaiheessa löydy ihmiselle työtehtäviä, että pystyy se selättämään itsensä? Ihmisiä jää työttömäksi, ja sitten ne käy epätoivoisiksi. Ja mä tiedän, onko tämä syntyvyyden lasku siitä tullut jo. Mutta syntyvyys kasvaa esimerkiksi Afrikassa ja muualla merkittävästi, ja sielläkin on aika raju työttömyys. Ja missä vaiheessa homma tulee ihan kunnolla seinille. Eli, mitä sitä lopuksi sanoin? Pio Vartiaisen sanoi, että oikeiston tulisi hylätä kylmät talousopit, mutta en mä tiedä, onko hänelläkään se vaihtoehto, mitä se tarjoaa, että lämmin talousoppi, että maksetaan kaikille. Rahaa ei löydy, me otetaan jo nyt velkaa. Eli sekään ei tunnu oikein toimimaan. Ja mä pelkään, että tässä tulee hemmetinmoinen sotku ennen kuin tämä selvenee. Ja yleensä sitten jonkinlainen ideologia ja tapahtuma, että millä tavalla tämä yhteiskunta järjestys uudestaan. Ja se tulee nyt pelkään hemmetinmoisen sotkun kautta, jos näitä asioita ei ruveta käsittelemään. Ja kaikki mieluusti pyrkii välttämään sen, kun sitä ei saa ääniä ja pyritään antamaan se yksinkertainen vastaus. Koska se on helppoa. Tässä kaikki. Jatkuu.